Terve! Eikö oo hieno aamu? Eilen suli lumeet kovasti. Kasessa on mänössä lattia, maalaus ja tuo maton putsaus. Ei siellä olekaan ruostetta paljon. Pikkusia pisteitä on. Tämä maalata tuo lattia ja tuon maton kunnostan vähän sitä. Joo, mutta nyt lähdetään katiskat viemään. Jos piässä, minä ootin, että olisi vähän pakkasta, mutta ei sitä paljon ollut yöllä, niin piästäänkö sinne Kelekalla? Siinä on umpihankkeen vähän matko. Mennessä sinne Salamelle. Kävin minä eilen siellä kahtomassa tilannetta. On pikkusen on vesi jo noussut ja tavallaan jo tällä aikaa pitäisi hyvin niin olla katiskat veissä. On se jonkun verran jäätänä tätä hankkeen. Piästään sinne. Sitten sillä ei ole niin väliä jäädä kahtomassa, milloin käpi kahtomassa, kun on pakkasuomu. Minäpäs ajan sinne, on se vähän kuurottanut, ajan sinne Salamen rantaan. Siellä on loppumatka umpihankkeen mäntävä. Kyllä lumeet häviää äkkiä. Siellä on ensimmäisen kerran pyykkiä kuivumassa tuolla telinnöllä. Joo, lähet. Joutsenia on pari tuossa ja siellä tuolla enempi Salametta, siellä on hyvin niin paljon lintuja. Nyt aletaan suoha jo verkko kohta tuohon. Se oli yllättävän pakkanen viime yönä. Minä luulin vähemmän niin olevan pakkasta, mutta kyllä me nyt päästään tuonne Kelekalaniemen kärkeen. Joo, eilen oli vielä hyvä mennä. Joutsenia. On ne komeita lintuja, kun ne lentää. Pitää ottaa naru tuohon. Onkohan mulla narua niin paljon, että
saan sitten... Voisi tulla muutakin narua, mutta tää tämä laite. Pettä se näköjään tuu hankin. Täällä ei oo paljon lunta täällä päässä, vaikka pettäsikin tuu. Joo. On se pikkusen noussut jo ves. On hieno aamu. Voi että. Jonkun verran virtoo tuo vesitus. Ei oo oikein vielä. Tuolla on ne minun parraat katiskapaikat. Mutta pitää tuohon sovittaa johon, niin että hiljaa hiipiä tuonne päin laittoon. Haavelle saapi olla. Kutuhaavelle aika isolla tuo. Tämmönnöhän se kutuhauki kyllä. Mä oon vähän huonoja nää minun katiskat. Tai jospa niihin joku... Mulla oli tarkoitus tuoda joku uusi katiska. Ei ollutkaan narua tuossa venneen keulalla. Nää muistelin, mutta se... No niin, toivottavasti se on tappi mukaan. Tuohon pannaan vastakkaiselle rannalle johon, niin... Hittasti sullaa tuolta tuo. Tällä aikaa kevättä olisi tavallaan jo sulaa tuolta tuo. Saahan nähdä, jääpikö niin sanotusti jää alle kututus. Ja alkaa lähestyä. Justi se on tapireista sattuna tuo. No niin. Laittapas tuu naru, että saadaan tuohon petäjään, kun ves nousso. Jos mennään useampi päivätten käyttäjällä, niin saadaan johon nyt tuohon rissuun veneet tuohon. Tässä ehkä tuo verkko laittaa tuonne. Ne linnut pelkkää kelekaa iältä kun tulloo. Tässä on varmasti ollut nyt aamulla paljon, mutta... Minä eilen huomasin, kun tuossa oli telehkiä tuossa... Panin kelekan käyntiin, niin silloin ne lähti. Sitä on nykyaikana semmoista... melusaastetta. Kaikenlaista. Minä kun täällä vajaat 70 vuotta, no 70 vuotta sitten katiskoita aloittelin pitteen, niin ei ollut melusaastetta. Vaan nyt on. Nyt on melusaastet ja kaikki. Tänne noussoo ves tänne.
tänne Petäjikköön asti ihan keväällä, tuluva keväällä. Nyt kun multa karkkoo tämä veden, niin ei, mutta no ei oikein uskalla kyytiinkään hypää. Kyllä mä nyt tajan kyytiin hypätä tässä. Mitenkä tässä käpi? Tässä on älyttävän matala. Ei oo nousu vielä vesi. Liivittiin hän jäi. Tää kevät tänään iltana ne ihan mänömatkassa otto mukkaliin. Tuossa keskiväylällä sitä on enempi vettä. Ei se siitä nyt tässä nyt ei kuinkaan. Työnnittäpäs tuosta ei oo vielä hauen kutuaika. Kyllä kun kutuaika, kun aikoinaan tähän tuli. Aikoinaan ja eihän tuosta ohan minä pyytänä koko ajan. Hirmunen melske tuossa rannalla aina. Nousut. Mistähän minä pääsin paratettuna taas sitten venneen kiinni. Tuolta voisi olla. Se lähtee. Vielä tullaan kaksi. Onko nämä hetkinen, mitä? Ei aurinkoa vasten näe. Telekki. Kumminkohan olisi viisasta, olisiko viisasta tuonne laittaa, että ei ne vielä ole noussut kuvulle. Vai tähän? Kaislikorrea on. Tiellä on vettä, tiellä kyllä jonkun verran. Näinkö vähän, että jäl on vettä? No mihinkä se ottaa? Niin, sitä on. Thank you.
No. Saadaan me tänne. Me odottamaan jo. Tässä on aika hyvin. Tää katiska on aika hyvin. Pannapas tuu auki luukkuja. Näin pikkuhiljaa siellä tuonne päin, että tuossa lahukassa on se paras kutu, mutta nyt taittaa käydä niin, että se siihen ei pääse. Mut siihen se ruppee hauki nousemaan. Nielu muualle päin. Tuo vähän riittää tässä. No. Nyt kun nousis vesvaan, pyssikö se tuossa? Ei ole normaalia tämä kutuhomma aloitus. Kestää vielä aika kauan ennen kuin kutu on. Tää minulla on ollut katiska osto, mutta milloinkaan ei muista. Muista osto, kun käypi kaupalla, mitä lähtee asiakkaan. Nyrjähtikö se tukamäärä? Mitenkin se kolahti aira? Ei se oo. Kyllä täällä mukava on, vaikka aikoinaan tällä aikoo alkoi ilmestyä tänne katiskoita. No niin, erittäinkin kaunis kesäpäivä jatkuu. Lumi sulaa hurjaa vauhtia. Kuivamaan ruppee paikat. Eipäs miljoona vide jatkaa pessyt mänkkäriään pitää sanoa, kun tullovat, että pesässä mänkkäris oli niin likainen. Siinä on miljoona video hän susuu. Tai vielä on minun, mutta onko lukossa? Tänne varmaan käypi sen nyt hakemassa. Joo, se tuossa tuli semmonen katkos mulla siinä katiskoen laskuhommassa aamulla tuossa, että mikä se oli, olisinko minä nykäissyt nappia tuossa yllällä kamerassa, vai onko tässä kamerassa vähän jotta, että mä oon ruvennut vähän pikkuhiljaa tämä kamera temppuilemaan, että pitäisiköhän ostaa uusi, mutta voi olla, että mä nykäisin käynnistysnappia, niin just siinä ensimmäisen katiskan sain laskettua, niin perhosia on hirveästi. Niin se katkas sen videon. Ja sitten se oli ihmeellinen, kun se rupesi sitten jonkun ajan päästä hyvin pienen pätkän kuvaamaan. Ja mutta saimme nyt siitä sen alakupuolen kuvattua. Harmittaa, kun se sitten sinne laskin ne katiskat ja sitten pois tuli, niin se jää se pätkä sitä pois.
Perhosia on tosi paljon, mutta tuommoisia ruskeita. Nyt se tuosta lähtee lirittänä tuonne vestasta. Sieltä se on lirittänä niin pois, nyt se rupeaa kuivamaan. Vielä on tuo penkkoa tuossa vähän. Mä eilen niin vetäisin nyt tasoittu aika hyvin tuo tie. Eilen kun tulin rannalta, niin minä vetäisin tätä tietä lanalla pikkusen kevyemmin kuin aikaisemmin. Nyt mä oon saanut se ehkä pikkusen kuperaksi tuon tienpinnan. Tää joku kerta vielä vettä, niin se tulisi vähän semmonen kupera tuo tienpinta, niin se lähtisi se vesi sitten paremmin. Se on nyt ehkä pikkusen silleen. No penkko, kun saisi pois tuosta. Kyllä se taas kesän mennä sitten. Jos näyttää, niin vetää se kesän vielä sitten. Olen minä kerran vielä tätä vetää sen niin. Kerran tai vaikka kaksi, niin sitten se mennään kesään. On se vähän niinku semmonen kupera nyt, kun koko ajan vähän tuosta vettää, mutta joka kerran kun ajaa, niin vettää tähän kallellaan pitää tielle päin, niin se. Nyt tasoittu järpäys. Ei kärsi ihan kuivaksi laske. Se ei sitten ei tota kiinni tartuttu. Velimies kävi tuossa niin sanoi, että kierve oli tiellä tuossa. Koira oli tuijottanut sitä sentin piästä, mutta se oli se kierve sen verran kohmaissa, kun oli kylmä ilma, niin ei ollut oikein nappeita ollut ne liikkeet, niin koira oli sitä tuijottanut. Mennyt ihan lähelle ja tuijottana silmiä. Ei se ollut hyökännyt se kierre. Joo. Tässä oli minun viimeisiä savotoita, kun harvennin tätä. Vielä minä vähän elättelen toiveita, että minä ruppeen tästä muutamaan runko aina päivässä harventamaan tätä. Tässä harventto tahtoo huonompia pois tästä. En tiedä tullut. Mulla on vähän niitä haaveita, vaikka ei ole aina totta. Siitä olisi mukava käydä aina vaikka muutama runko päivässä. Tästä saisi ihan tievarra. On mulla tuossa tienratat kyllä. On kyllä tuossa, että joita pystyy ajamaan valammin. Koivu vaatisi aika paljon sitä valloa. Tässä on hyvä, kun tämä on tämä ride tuonne etelään päin. Vaikka vähän niin kuin lännen etelän suuntaan tänne on, niin siihen käpi kyllä valo aika hyvin. On jo pikkusen sais harventua ja aika lailla. Kuhan katsottaa. Joo, nyt käyn vaan kahtomassa jonkun päivän piästä, että onko käynyt haukia. Harmittaa, kun tää kamera taas temppuili. Pitäisikään olla tossa ysi, GoPro 9, että toiseksi kameraksi. Tai onhan mulla sitten se Canonin kamera.
Tää ei tule paljon käytettyä. Joo, kiitoksia kuitenkin, kun oli ja tuonnin verran siellä katiskoita laittamassa. Siitä jäi hyvä pätkä pois, kun minä sitten laitoin ne kaksi viimeistä katiskoa ja sitten toin veneen siihen rannalle. En yhtään älynyt, että se venehän olisi niin helppo vettää sille, kun kelekan perruuttaa siihen rantaan, niin vettää kelekan vinssillä. Sen minä tiedän ensi kerran, kun käyn kahtomassa niitä katiskoja. On lämmin ilma. Kyllä nyt pusero jo ottaa pois.